Legend of Zelda. Myös hän palvelee. Kauan, kauan aikaa sitten, kun maailma oli kaaoksen partaalla, oli maailma nimeltään Heraldia. Legenda, jonka nimi oli Zelda, seikkailija nimeltään Link, paha voima nimeltään Ganon, ja kolme triovoimaa, jotka hallitsivat heitä kaikkia. Heraldian pohjoinen palatsi on tuhottu, Ganon on voittaja, Link on tuomittu, Zeldan kansa on orjuutettuna. Kaikki nämä asiat toteutuvat, jos Link poistuu pohjoisesta palatsista tänään. Oi Impa, oletko varma? Kyllä, Zelda. Asiasta ei voi erehtyä. Viisauden triovoima ennusti näin minulle tänään. Link, et saa poistua palatsista. Mutta Zelda lähtee pohjoisen kaupunkeihin suuntautuvalle kuninkaalliselle matkalleen tänään. Minun täytyy lähteä hänen kanssaan, voidakseni suojella häntä Ganonilta. Ei, sinun on jäätävä pohjoiseen palatsiin. Lupa minulle, että jäät, Link. Hyvä on, minä jään palatsiin. Lupaan sen. Pidät siis lupauksesi, et lähde vaikka mitä tapahtuisi. Hei, olenko koskaan pettänyt luottamustasi? Pian. Olkaahan nyt varovaisia. Olen jo iso tyttö, Link. Osaan kyllä huolehtia itsestäni. Pian. Taas. Heipä hei, Link. Toivon, että harjoittelet oikein kovasti. Hei, Mif. Kuinka keijukaisilla hurisee? Oletko jää ollut elämään sydämiä viime aikoina? Missä Zelda on? Hän lähti kuninkaalliselle matkalleen. En mitä? Ja sinä annoit hänen lähteä yksin. Ganonin minionithan parvelevat ympäristössä. Mutta minä... Hän voi olla vaarassa. Saan ehkä näköyhteyden häneen nyt heti taikani avulla. Katso altaaseen. Zelda! Impa! Ganonin käsissä! Se hävisi. Mitä tapahtui? En enää saa yhteyttä. Ganonin voimakas taika estää minun taikani. Älä vielä luovuta. He ovat vielä tässä aivan lähellä. Voi vielä pelastaa heidät. No, mene nyt! Missä hevosesi on? Odota, en voi lähteä. Impa sanoi, että jos lähden palatsista, niin Ganon valloittaa koko Heraldian. Impa, mitähän se vanha höperö luulee tietävänsä? Luota Impaan. Juuri Impa oli se, joka vuosia sitten antoi minulle käskyn tuhota Ganon. Kun Zelda oli Ganonin taian vallassa ja nukkui ikuista untaan, Impa neuvoi minulle, miten voisi pelastaa Zeldan. Captain Green, olemme tosi pulassa. Mikä hätänä? Sitten. Älä huolehdi, Link. Me pelastamme prinsessa Zeldan ja palaamme ennen auringonlaskua. Minä voin opastaa teitä. Ja sitten. Captain Green! Mitä tapahtui? Vartijani piiritettiin, vai minä pääsin pakoon. Tektiittejä, oktorokeja, liikaa leevereitä. Emme voineet onnistua. Pahin on tapahtunut. Pahin! Ganon on sotajalalla. Rauru on liekeissä. Ruton kansa orjina. Zelda! Mitä Zeldasta? Hän on todella suuressa vaarassa. Vain sinä voit pelastaa hänet. Vain sinä voit pelastaa Heraldian. Nopeasti nyt, ennen kuin on liian myöhäistä. Ei, en saa lähteä pohjoisesta palatsista, vaikka olisi mikä, vannoin. Senkin pelkuri, lähde heti pelastamaan valtakuntamme. Sinähän olet muka sankari. Katso, taikaviesti. Link, toivon, että viestini tavoittaa sinut. Zelda? Ganon on vanginnut minut kuoleman vuoreen. Olet ainoa toivoni. Tule pian, ennen kuin... viesti katoaa. Mitä vielä odotat? Lähde heti. Minun on pysyttävä täällä. Lupasin Zeldalle, enkä voi pettää häntä. Sinähän petät hänet! Auringon lasku. Nainen laskusillan luona, yksin! Avaa silta. Impa, mitä tapahtui? Pahin mahdollinen. Ganon on jälleen lukenut loitsunsa. Prinsessa Zelda nukkuu ikuista unta. Jos häntä ei herätetä ennen keskiyötä, nukkuu hän ikuisesti. Vain sinä voit pelastaa hänet. Sinun on lähdettävä heti. Mutta entä se ennustus, Impa? Kaikki ennustamasi julmuudet, jotka tapahtuvat, jos lähden pohjoisesta linnakkeesta tänään. Olin väärässä. Vahinkoja sattuu. Lähden nyt heti. Kiirehdi. Sinun on lähdettävä nyt.
Enkä lähde. Lupasin Zeldalle, että lähtisi vaikka mitä tapahtuisi. Piti ennustus paikkansa tai ei. Minun on pidettävä lupaukseni. Link, älä ole jääräpää. Joskus minäkin teen virheitä ennustuksissani. Sinun ennustuksesi? Sinähän sanoit... Impa sanoi, että triovoima ennusti tapahtumat. Eivätkä triovoimat koskaan erehdy. Sinä et ole Impa! Shuu. Mitä? Hän katosi! Nyt haisee pahalta. Ja se paha on Ganon. Hän on heikompi ylämaailmassa, eikä hän voi lähteä näkymättömästi pohjoisesta linnakkeesta. Nyt saimme hänet ansaan. Hei Erol, vahti! Pidä portti suljettuna, älä päästä ketään sisään tai ulos. Ei ketään! Pyh! Tämä Impa-puku. Ei toiminut lainkaan paremmin kuin muutkaan naamioasuni. Minun on paettava. Taistelen Linkkiä vastaan jonakin toisena päivänä. Minun ehdoillani. Samaan aikaan palatsin läheisyydessä. Koska viritämme ansan, myrskymera? Pian, pähkäpää. Heti kun Link astuu ulos pohjoisesta linnakkeesta ja sen suojaavasta voimasta, tämä tikari osuu hänen tartuttaen samalla kaiken heraldian pahan taian hänen yhdellä osumalla. Link tuhotaan lopullisesti. Kuka muu kuin paha hallitsijamme Ganon voisi kehittää näin loistavan suunnitelman? Kuka muu kuin Ganon tietää, että tämä on ainoa olemassa oleva päivä, jolloin kaikki pahat voimat voidaan siirtää tällä tavalla? Vartija, avaa heti linnan portti! Mutta Link, sinähän sanoit... Avaa se! Erol, onko kukaan kulkenut portista? Link, mutta jos sinä kerran olet tässä, niin kukahan juuri kulki portista? Ganon! Haha! Myöhemmin samana iltana. Ganon naamioitui Miffiksi ja sitten Griniksi ja lopuksi jopa sinuksi, Impa. Nyt toivon vain, että taikatikari tuhosi hänet lopullisesti. Viisauden triovoima oli siis oikeassa. Jos Link olisi lähtenyt palatsista, hän olisi tuhoutunut. Aivan Ganonin suunnitelman mukaisesti. Ja ilman Linkkiä Heraldia olisi joutunut Ganonin käsiin ikuisiksi ajoiksi. Aika hyvin toimittu, sankari. Joo, niinpä kai. Myös hän, joka vain odottaa, palvelee. Miten olisi suukko juhlan kunniaksi, prinsessani? Muista, mitä sanoit odottamisesta. Pidäpä vain pintasi. Hei! Hei! Me on pahoin jani, prinsessa!